No niin, Rauli Savela Pro Tour jatkuu jälleen täällä Vesalan Montulla. Täällä on vähän siistitty ja ennen Prodigyn Pro Touria täällä vielä tapahtuu pikkusen lisää siistimistä. Me ollaan vähän etuajassa. Mut me mennään pelaamaan se tärkeämpi Pro Touri nyt. Se Rauli Savela Pro Tour. Se missä on niinku, mistä saa mainetta ja mammonaa. Se vähän kovempien jätkien juttu, johon saa osallistua parin tonnin sisäänpääsymaksulla. Ei ole palkintoja. Ja kaikki rahat tulee mulle. Mut mennään kahtoon, minkälainen rata tää on. Tehdään joku pelikirja ja mitä lii. Katsotaan. Noniin, tää lähtee väylältä nimeltä Genesis. Pituus on 136 metriä. Pieni alamäki. Auttia oikealla. Se on tuolla nurkassa. Yllättävän hyvän siivun joutuu heittää tähän. Tarvii jonkun kiekon, missä on liitoa, mutta myös feidi. Ainakin minä. Kai isot pojat voi heittää jollain millä lie. Mä tarvin driveri, missä on liitoa ja feidi. Ja sitä mulla on nyt tää tonen saltti ja kokeilemme tällä. Löydetäänkö oikea pieni haiseri tuonne oikealle ja yritetään päästä rinkiin. Se on. Ehkä ringissä. Bö. Joo, eipä mitään. Olisi saanut olla korkeampi, nyt se osuu näihin risuihin täällä. Ja siitähän nyt saadaan. Ovelasti on jätetty noita puita, niin ei auta kuin. Ei sentään. Mutta tollasia. Mennään seuraavalle väylälle. Jeho! Väylän nimi on Laava. Tää on tää on ehkä erikoisin väylä, mitä mä tiedän missään. Äkkiseltään tuntuu, että tähän pitäisi pelata niinku Fore Antsa, joka tulee tuonne takaisin. Mutta kun tää on alamäkeen vielä, niin tosi vaikea heitto. Mä aion kokeilla tähän erittäin vakaalla kiekolla Spicella. Mä yritän melkein heittää sormirolleri. Se on niinku mun taktiikka. Melkein. Tuosta koivuoksien ali. Tää on kyllä hullu vaikka. No, mennään sillä. Tommonen kulma. Ei. Se oli. Mä vähän kiikun kaaku, että ne, pitääkö tässä heittää layuppi oikeasti. Nyt kävi tuuri, että se jäi se kiekko tähän. Mut tää on kyllä vaikea väylä. Mä taas korille tää kiekko. Niin. Jees. Napautamme siitä paarin pois ja mennään seuraavalle väylälle. Joo. Mato matala. Tässä tarkoitus varmaan olisi vetää joku fore tuonne tai joku hieno flippi rystylle. Mä heitän itse tuonne päälle ja yritän osua noihin puihin ja pelata tuurilla, niin kuin tosimies. Se on meitsin suunnitelma. Elikkä tonne vaan päälle ja toivotaan parasta. Katsotaan mitenkään näitä popcornilla. Joo. Ehkä käänti vähän liikaa. Kokeillaan pikkusen vakaammalla. Näitä futke. Uusi yritys. Mennään popcornilla. Se on ehkä mun peli. Joo, tällä kuusen takana ei ole pitkä matka korille.
Mä tällä heitolla yritän välttää tuon vasemman mörrin, mistä saa bogiin, ja tuo alun, mistä todennäköisesti saa bogiin. Jos vähän parempi tuuri olisi ollut, niin taisi ollut putilla. Nyt valitettavasti ei ollut kuin heittämään. No ei ehkä edes heitetä tosta vaan. Ei ollutkaan niin helppo. Tommonen. Joo. Sieltä niin, baari pois kuleksimasta. Seuraavalle väylälle. Joo, väylä 3, 4. Halti. Tähän on tullut pieni muutos. Tuolla on nyt tuolla, ehkä näkyy, ehkä ei. Nyppylän oikealla puolella on auttia. Sitä ei ole ennen ollut ja se tekee kyllä aika mielenkiintoisen tästä väylästä. Elikkä nyt on onnistuttava oma heitto tuonne. Ei saa. Ennen on vaan niinku, että no jos se meni suoraksi, niin ei mitään. Mutta nyt tarvii. Mä vähän yritän tuoda semmoista kivaa hyzer flippiä. Ja se feidaas tonne vasemmalle lopussa. Katsotaan miten se menee. Tosta no. Se ei feidaa. Mun saltti oli vähän liian alivoimainen. Menimme alttiin. Kokeillaan tätä vähän vakaampaa. Tone saltti. Sama heitto. Siinä. Se ei vaan jaksa sinne. Kovempaa. Jaksopas. Se olikin tosi hyvä. Joo. Eli otin vaan väärän kiekon alkuun. Ei mitään. Eteenpäin. Joo. Vähän turha alivakaa valinta oli tämä. Niin päädyttiin tänne. Se on hyvä tietää. Siinä on autin rajaa varmaan tästä. Tää on joo. Nopea poki. Tuolla on kori. Noni. Väylä 5. Flexi. Ehkä koko touri omituisi heitto. Pitää heittää antsa, joka pitää, mutta tulee takaisin. Sitä nyt ei näy hirveän hyvin tässä videolla. Tämä on aika vaikea kuvata, mutta ne. Yritetään heittää vakaalla kiekolla antsa, joka pitää tosi pitkään. Ja kuitenkin tulee lopussa takaisin. Tollanen. Toi oli, näytti tosi hyvältä. Mennään ihmettelemään ja kahtomaan mihin se meni. Ei oikein. Nyt se näkyy ehkä vähän paremmin, että tuonne metän päälle pitää heittää. Ja melko varma bogi, jos ei niin antsakulma pidä. Ja mulla oli nyt ehkä ihan pikkusen liian sisäistä. Mutta niin tällä väylällä, jos mä saisin joka kerta tän putin, niin mä ottaisin se aina. Tää on aika, yleensä tässä on aika vaikeissa paikoissa. Nyt vetään tonne jotain hikistä. Lähempäksi. Tossa. No koripallo koriin, se olisi ollut koriin. Melkein voisi laskea. Taas pari. Mennään seuraavalle. Jaha. Täysin uusi väylä, reiska. Ennen tää oli tuolla semmonen perushysse ja helpohko heitto korille päin. Mutta nyt on kyllä. Tää näyttää tosi hyvältä väylältä. Erittäin tarkka pitää olla tämän avauksen kanssa, mihin se kiekko tulee alas, jos haluaa birdie. Kun pitäisi päästä tuolta tuonne portista läpi tuolla kaukana ja sitten vähän vasemmalla on se kori. Niin pitäisi onnistua sijoittamaan tosi hyvin. Mä kokeilen tähän nyt mun kiessiavauksen. Mä heitän vaan, yritän heittää tuonne hysseflipi, joka ehkä kääntäisi vaikka vähän tonne oikealle. Katsotaan miten siinä menee. Semmosta yritetään. Tuo
Toi on kyllä niin hyvä heitto, että voi jumalista. Tää oli kyllä niin hyvä heitto. Mukaan kokeilla jotain muuta. No mä heitän sen. Mulla oli mielessä, että niin olisiko tähän niin mahdollista heittää Foreflexi, että olisiko se hyvä heitto, mutta ne vaikea nähdä, että tuota superheittoa paremman heitän. Nyt kokeillaan. No se ei tuu takaisin. Eikä siinä olisi riittänyt temmikään. Ehkä. Mennään tuolla superheitolla. Joo. Naisten kori on oikealla. Meidän kori on tuolla mörrissä tuolla. Mä en tiedä, näkyykö kameralla kuinka, mutta tuonne. Tuolla on tuommoinen kolo ja ei tää nyt helppo oo. Tonne pitäisi heittää. Kun mä enemmän vaan yritän osua tuohon koloon ja toivoa parasta. Se on niinku niin simppeli on mun suunnitelma. Tuu, taistele. Kyllä me varmaan putilla ollaan. Kyllä me varmaan putilla ollaan. Se riittää. Joo, no jäihän tää aika kauas näköjään. Mutta ne, kuten näkyy, niin on tää tämmönen vähän ahas kolo, että mulla meni pikkusen leveäksi, jos ihan vähän sisempää, niin mä olisin ringissä. Ei siinä sen kummempi. Vetään tästä pari hyvää hyppyä tuonne. Lähellä on. Ei tullut edes koripallokoria. Otetaan paari tästäkin ja mennään seuraavalle. Aika hyvä muutos oli. No niin. Sitten on väylä 7, polku. Tääkin on aika haastava. Mä olisin vielä laittanut pirullisen Auttisaaren tuonne ehkä vasemmalle jonnekin, jos olisin tehnyt tätä väylää ihan vink, Esa, jos sä tuut kattoo. Mutta tää on aika hyvä ränniväylä. Haastava. Tosi tarkka pitää olla tässä. Ja katsotaan, miten se menee. Mä hyökkään tähän popcornilla ja yritän semmoista Heiser-flippiä tuohon keskelle. Katsotaan, miten se täältä onnistuu. Flippi onnistuu. Liikaa vaan flippaa. Mut putilla. Kokeillaan vielä nyt sitten kerran ollaan tässä. Kokeillaan. Joo. Okei. Otetaan vielä bonusheitto tähän hardperrylle. Samanlaista flippiä, tämä vaan vähän nopeampi. Niin, katsotaan auttaisiko se tuon lentoon. Tuommoinen noin vain. Samaa yritetään. Come on. Kyllä oli kermasen hyvä heitto. Eiköhän me Prodigyn kisassa heitetä tuo. Rauli Savelan kisassa sai heittää putteri. Mennä. Ja samoja näitä mittoja koko ajan. Ei se nyt auta valittu. Tuleepahan tämmöstäkin nyt treenailtu. Ei vieläkään. Kyllä lähellä on koko ajan. Siinä ei riitä feidi. Lähellä on. Jep, taas paaria. Okei, tässäkin on näköjään, että tää on ennen ollut tämmönen parfemma, missä heitetään kauas. Nyt on, mä en oikein edes ymmärrä, miten nuo autit tuolla menee. Sen, tässä kartalla näyttäisi, että siinä olisi vaan tommonen pikku saari, mikä niinku ehkä näkyykin tuossa. Ja sit vasemmalla ei ole auttia, mutta se on tikutettu kokonaan toi vasen. No, mä pelaan yhden tonne vasemmalle ja yhdellä mä yritän ton autin yli. Katsotaan, miten siinä käy. Otetaan noi vaikka tosta. Elikkä tällä mennään semmonen safety hyzeri tuonne vasuuriin.
Osta vaan. Joka, tää olikin se, mikä heitettiin ylite. Ehkä vaan, okei. Okay. Olisiko siellä pikkusen tuuli? Laitetaan vähän vakaampi kiekko. Ja sitten menee niin kuin piti suunniteltakin. Niin toi vetäis varmaan yli. Ja tää on se safety hyzer sitten. Näin. Ja sitten mennään katto, minkälaisilla paikoilla ne oikein on ja miten ne autit menee. Okei, nyt kun käveli tähän, niin nyt mä ymmärsin, se hämäs mua se kuva. Mä luulin, että tää laita oli auttia, mutta se onkin siis, tässä on tämmönen neliönmuotoinen se pelialue, mikä ei ole pelissä. Tää on safety puoli. Näyttää 2 metriä jäävän vajaaksi tuosta pelialueesta, se mun ensimmäinen, joka flippasi vähän yli. Mutta ne, tää mun safety hysse on se, millä me pelataan. Tää on par vitonen, niin tänne mennään. Ja täältä vetään sitten kakkosheitto. No joo, tähän ei tarvi niin rajua hysseä varmaan. Nyt on ehkä pikkusen liikaa sivussa. Haluaisi olla tuossa aukealla. Eli heitetään vakaalla kiekolla vaan eteenpäin tää väylä. Ja otetaan feidi toivottavasti tohon alueelle. Mutta kyllä täältäkin pitäisi vielä birdi vetää sitä. Kun nyt ei ole oikein mitään, mitä tarvitsisi pelätä tässä muuta kuin... No pikku risut, mut vetään tuolta jonkinlainen antsa flexi kikkailu. Katsotaan mihin se menee. Pitäis olla tilaa. Joo. Kyllä. Sinne se meni metsän laitaan mistä. Mitä? Ai siellä on auttia tuollakin. No niin, joo. Autissahan tää on hyvä justi. Se on niinku lentokentän verran pelissä. Pelialuetta. Ja sitten täällä on auti ruikalle, niin sinnehän heitettiin. Mä en kyllä tiennyt, että täällä on auttia. Ei sen puoleen. En mä tänne kyllä yrittänyt heittääkään. Ehkä ihan ansaitusti. Tästä on 80 metriä. Kokeillaan heittää. Sellainen reipas putteri heitto vähän ylämäkeä. Food G. Ja ottaa. Tää tässä, jos tää menee korille ja puttisi, se on paari. Joo. Kyllä, mutta tää pitää nyt saada aluksi tuon. Siitä lähdetään liikkeelle. Sit fade. Kyllä. Tuo putti voi jää jopa kuvaat. Noin. Kyllä. Hyvin meni. No niin. Hattuhylly nimeltä ja etuysin viimeinen väylä. Kylläpäs on tähänkin saatu jännittäviä muutoksia. Tikutettu oikea laita kokonaan. Par 3 on vissiin tää, mä veikkaan. Tai siis en veikkaa, kun mä tiedän, että se on par 3, kun tuossa lukee. 125. Mitähän mä veikkaan, että se on, olisiko vähän päälle satkuforeja. Ja sitten 20 oikea. No, katsotaan. Mä tempasen tuonne ja jos ei riitä, niin sitten kokeillaan jotain toista heittoa. Tommonen. Voi että. Mä luulen, että se on se 125, mitä sinne on. Vähän ylämäkeen. Se varmaan on se 125. Mä voisin kokeile heittää vielä vähän kovempaa ja sitten siirrytään. Yksi fore vähän kovempaa ja sitten siirrytään kyllä rystyyn, herranjestas. Tää on vähän tämmönen, että vanhalla menee käsi rikki, jos heittää näin kovaa. Mut kokeillaan. Tom.
että ei kyllä enää osu mihinkään, kun heittää kovempaa. Se menee päin seiniä. Joo, se on parikymmentä vajaa. Tältä jos mä heitän tähän ihan pikkusen flexiä, niin se kyllä menee tonne. Kyllä mä varmaan pelaan tähän foreen, mutta vaan pienellä flexillä. Mutta tästä nyt laitetaan noin. Ja hei, siinä oli etu 9 birdejä tuli. Eli aika hyvin meni. Mennään seuraavalla videolla katsoa mitä takaa 9 on. Aika kivoja väyliä on mun mielestä ollut tähän asti. Kaikissa on vähän vaaroja ja sen sellaista. Ja jos haluatte näitä päheitä klassipaitoja, niin täällä varmaan jossain ompi linkki ehkäpä. Ehkä. Hei, mutta kiitos. Jatkamme seuraavalla videolla. Pau pau.